Moro kaikille. Seuraavaksi mä esittelen tuon meidän kämpään tois noin. Yes. H to the Izzo, V to the Izzy. But shizzle my nizzle used to dribble down in VA. Was herbin' them in the home of the Turpins. Got it dirt cheap for them. Plus if they were short with cheese, I would work with them. More than we, got rid of that dirt for them. Wasn't born hustlers, I was birthing them. H to the Izzo, V to the Izzy. But cheesy my kneesy, keep my arms so breezy. Can't leave rap alone, the game needs me. No niin, tervetuloa kaikki. Espanjan kämppä ja täällä pitäis sit 6 viikkoa asustella vielä ja täältä on nyt varmasti katsoa, mitä kaikkea täällä löytyy. Täällä on vaikka spekahuone. Vemu, son of a bitch. H to the Izzo, B to the Izzy. But shizzle my nizzle used to dribble down in VA. H to the Izzo, B to the Izzy. That's the anthem, get your damn. No niin, ja nyt tosiaan päästiin petsihuoneeseen. Tässä pari sänkyy löytyy. Rahaa. Näyttää, kledjuu löytyy. Kaikki on siististiä. Siististiä tarkasti täällä. Mitä muuta tässä voi oikein toivoa? Mennään eteenpäin. Label owners hate me, I'm raising the status quo up. I'm overcharging niggas for what they did to the cold crush. Pay us like you owe us for all the years that you hold us. We can talk, but money talk, so talk more bucks. Täällä on tää mun huone. Täällä löytyy kaks pari sänkyä. Hirveä siistiä täälläkin. Täällä on syvät pöytä. Kirjat sun muut, mitä tähän aina tarvii. Sitten vaatekaappi. Siinä on jotain kaapeisia. Bokseria, sukkaa ja tällaista. Ei mitään, jatketaan eteenpäin. Seuraavaksi päästään me keittiöön. So hopefully you won't have to go through that. I was raised in the projects, roaches and rats. Smokers out back, selling they mama sofa. Lookouts on the corner, focused on the app. Ladies in the window. So tämän näköinen meiltä löytyy astiapesukonetta. Löytyy pyykipesukonetta ja tiskiä ja tämmöstä näin. Ei mitään kummempia. Jääkaappia mä en teille näitä. Sitten mennään nopsataan meidän poikien vessaan. R-O-C, niggas, R-O-C, niggas. Ihan perus vessa. Löytyy kylpuampeet, jampeet ja tota noin. Ei mitään ihmeempiä. Perus vessa. Tässä on meidän olohuone. Bag of Hershey in the acidics. I might take sips of army with a chitic. I'm so sick with it. Lampin' in the Hamptons. The weekends, man. Tää on mukava tila. Ruokapöytää löytyy tässä näin. Ja hieno sohva ja 11 kanavaa meidän TV. Kaikki espanjaksi. Para cada uno es un empate. Ja tota noin. Ei siinä. Sitä sitä on vielä viikon kilona huoneeseen. Rock. Woo! Nike Air is right. Check. My bucket is low. Check. I rock it with fit and crack. Fuck it. Tää on tää meidän kämpä sviitti. Tästä näkyy. Tää kuulut näkymät tonne merelle ja muutenkin iso huone ja täällä on vielä oma vessa. Oskino and Sparks and Free Weezy, Mickey, Mallory, Chris and Eve. All I need is the love of my crew. The whole industry can hate me, I fuck my way through. And I need is a chicken. Tää on vähän perus kylpuhammeista kaikki. Vaan helvetisti isompia. Mennään. Sitten päästään meidän partsille. Täällä on aika upeat näkymät tänne Fuengirolla keskustalta. Ja muutenkin tosi iso. Täällä on tilaa kaikille tosi hyviä. Tässä sitten illalla hengaillaan ja poltellaan tupakkaa ja juodaan kaljaa. Ja ei siis se kummallisempaa. Tässä oli periaatteessa meidän kämppä. Näytettiin meidän huoneet ja siellä keittiöt ja vessat sun muut ja nyt olisi aika lähteä menemään.
gotta switch it to my waist, just in case. Never. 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 Never.